Kato, se oli terve. Mitä kanhi? No, mitä tässä ei Pulkkinen kuule? Kerro. Siis, satutko yhtään tietämään, kun mä menin kotiin... Uskomaton turvakin oli ilmestyksenä ovellasi. Kyllä! Oli jo hönkäili siinä. Juu! Sen sivupuskissa huijatteli pitkätköt harvakkot karvakkot, eli ripset. Niin heilahteli ripset, niin tämä tällainen otus, se pumppasi ja pullisteli mun ovella edestakas, et mikähän se mahtaa olla? Kyllä, se on grande vagina. Mikä? Naisen grande vagina. Etkö sä oli koskaan nähnyt naisen grande vagina? Sun pitää nyt pikkusen kukkuluuruta harrastaa. Kun Helena pyyhkäsee sinne teidän suihkukoppiin, niin kurkkaa sen näyn sieltä Helenan haarakolosesta. Näinkö? Ei. Kyllä kai mä nyt Pulkkinen olen sen nähnyt tietenkin, mutta mikä se nyt sinusta onkaan, tekee tuolla mun asunnon oviaukossa? Se jättivagina vai? Niin! Kyllä. Me tarvitaan tässä kohtaa Koposen kanssa mahdottoman suuri vagina. Nimittäin siellä sinun kotisi oviaukossa tapahtuu näillä näppäimillä se maailman kaunein asia, eli synnytys. Siis mikä ihme synnytys? Koposen uudelleen synnytys. Oikein tippa tulee linssiin tässä. Ei voi olla siis. Kyllä. Koponen oli lukenut National Geographista, että ihminen syntyy uudelleen tähän maailmaan. No, siinä jaulua selvässä ja lollua plaratessa. Sitten pähkäät, että miksei ihminen pystyisi syntymään samankin uudelleen tähän maailmaan. Ihan uudelta pohjalta. Ihan uudelta pohjalta. Sitten mietittiin, pannaan puitteet kuntoon. Niin sehän tapahtuu. Sä saat toimia, se oli kätilönä tässä. Onneksi olkoon. Siis mitä? Minä kätilönä vai? Ei hetkinen, hei nyt se jättilöllä on pois sieltä asunnon ovelta. Mun on päästävä kotiin ja heti. Se ei ole mikään lelusauni, vaan rouva Hujasin hästäkin härpäti. Rouva Hujasin hästäkin härpäti? Kyllä, kokeile kepillä sitä, jos et muuten usko. Naputat näin nätisti karvaposkalle. Ja kysyt, että onko tämä rouva Hujasen pimperistuukka. Niin rouva Hujanen huutaa alokkari, kyllä varmaan! Ei hitto! Kyllä. Oletko sä oli koskaan palmun kiinni? Siis mitä? No en ole kyllä. En ole minäkään. Mutta ennen mun presidentit käppäsivät palmun näin kuin apinat. Katselen maailmaa näin. Oi niitä aikoja. Siis, vai niin? Mutta Pulkkinen, siis miksi se Koposen synnytys täytyy tapahtua just mun ovella? Siitä on lyhin matka pubiin. Viettää varpajaisia. Koponen haluaa olla ehdottomasti ykkönen omissa varpajaisissa. Tuhti sikari suussa. Nyt Pulkkinen. Hujasen rouva täytyy heti lähteä pois siitä asunnon ovelta. Syntyykö Koponen jossain ihan muualla? Älä rupea, se oli häslää. Häsläämään? Miten niin minä häslään tässä? Kyllä sä rupesit tässä, että tällä kertaa sä säikytät raskaana olevan naisen mielialaa. Sillä vanha sananlaskukin sanoo, että jos lehmän säikäyttää synnyttäessä, sieltä saattaa putkahtaa sellainen kaksipäinen vasikka. Ja sitä kohtaloa me ei haluta Koposelle tässä kohtaa. Siis mitä siis? Sitä, että yksipäinen Koponen riittää meille. Olisiko sulla heittää 70 tässä? Siis mitä? No ei kyllä ole nyt. Voiko yrittää rauha? Pitäisi ostaa Hujaskalle hyvin tyylis manikyyris kaikki sorkia ja kynsiä näin. No niin, mene sinne ovelle ottaa koppia. Koponen tulee kohta kuin raketti. Se on menoksi, Peace. Hei! Moro.